valon pysäytys, kun fotoni liikkuu väliaineessa, se vauhti hidastuu. Väliaineessa on, meillä on atomeita, jotka avautuu energia-aaltoja. Täältä tulee fotoni, kolmiulotteinen energiakeskittymä, hankautuu etuosastaan enemmän näihin avautuviin energia-aaltoihin, alkaa räjähtämään energiaa eteenpäin ja hidastaa vauhtiaan sitä kautta. Näin voidaan selittää se, että miten fotonin vauhti hidastuu väliaineessa. Tietyssä kaasussa, muistaakseni erittäin kuumassa kaasussa, valo saadaan pysäytettyä hetkellisesti ja sen välittömästi sen jälkeen fotoni jatkaa matkaansa. Ajatellaanpa, että siinä kaasun molekyyleistä, niin tämä atomien ytimistä avautuukin fotonin energiaa omaavia energiakimpoja, jotka on hyvin paljon lähekkään, tiheästi. Nyt tavan väliaineessa, missä valon vauhti vaan hidastuu, fotoni kohtaa energiakimpu, joka avautuu energiaa, ja tämä energia-aalto saa fotonin räjähtämään energiaa jompaan kumpaan suuntaan enemmän liikerataan näin. Sillä energia, mikä menee eteenpäin toiseen suuntaan räjähtää, niin fotoni itse kamppeaa ja ohittaa näitä energiakimppuja siellä väliaineessa. Mutta nyt siellä avautuukin siinä kuumassa kaasuatomien ytimestä, niin fotonin energia omaavia energiakimppuja on tosi paljon lähekkäin. Näin se fotoni räjähtääkin suoraviivaisesti eteenpäin sitä energiaa, se vauhti hidastuu. Samaan aikaan se on putsannut energiaa tällä liikeradaltaan pois. Ja sen mukaan kun fotoni menee eteenpäin, niin se liikerata täyttyy energialla. Energiakimpuista paine työntää niitä sille putsatulle alueelle. Ne kohtaa sen putsatun alueen keskellä ja ne törmää toisiinsa ja energia räjähtää voimakkaasti. Nyt meillä on fotoni, joka pysähtyy. Välittömästi pysäyksen jälkeen tämä täyttyvä putsattu alue tuo paljon energiaa fotonin takaosaan. Ja fotoni räjähtää välittömästi energiaa taaksepäin ja jatkaa matkansa eteenpäin. Näin voidaan selittää valon pysäytys yhdellä yksinkertaisella periaatteella paineenvaihtelun avulla.